niin, ruvee taas kokkeilemaan, tuleeko tuolla pilkillä kallaa. Nyt on viimeiset hetket käydä pilkillä, niin ruvetaan kokkeilemaan, tuleeko täältä mitään. Huomasin vaan tänne tullessa, että piikkikengät olisi ollut ehkä poikaa tällä hetkellä. Mutta katsotaan, mitä satuttaisiin täältä saamaan tällä kertaa. Nyt on ihan eri vesistö kyseessä Keurussa, joka kuitenkin kierretään. Toinen hanska pois, joka tässä värjää tällä hetkellä. Nämä toukat on vielä elossa viime viikon pilkkikisojen jälkeen. Tuli pietty omaan perään porukalle pilkkikisat. Silloin ei mikään hirveä ollut tuo kalansaantimäärä kuitenkaan, että loppujen lopuksi. Katsotaan paljon tässä on vettä heti ensimmäisenä. Tässä nyt tekee hirveästi on, mutta tää on semmonen paikka, että tää ahven saalista on kyllä tunnettu paikka, että saa nähdä tuleeko täältä yhtään mitään vai jääkö tää haaveeks vaan. Kevi on ainakin aurinkoinen ja kirkas tällä hetkellä. Kirkas pyyhki alas. Katsotaan, rupeako sillä tulee mitään. Tehdään uusi reikä kohta, jos ei ruppa. Pitää mennä varmaan tonne vielä rannempaa. Näyttää, että edellisetkin pyykkiet on ollut aika ranta viivalla tuolla. Meillä oli ne oman perän pyykkikisat tuossa viime lauantaina ja meitä oli kaikkiaan 22 kalastajaa ja 9 sai kallaa ja alle 1,5 kiloa jäätiin kalasaaliin kanssa, että se kyllä noilla lampiloillakaan mitään hyvää tuo kalansyönti on, mutta lammilla on aika huonot jäät, että siellä on sitä vesikohvaa enemmän kuin sitä unta tuli niin varhain tuossa alkutalvesta, että se on aika huonot jäät ollut jo ja rannoista suviina. Mä muistan parhaimmat pyykkikisat, missä mä oon ollut, niin oli musta jää ja rannasta 3 metriä auki ja auki kaikki rannat ja me mentiin pitkän puulaiturin kautta ja sielläkin oli lankku päässä, niin sinne lammen jäälle kalaan. Tästä on joku 10 vuotta aikaa, että on semmosissakin olosuhteissa tullut keväällä kalastettu. Tää uutta reikää kohti. Hirvittää oikein, railoja menee koko ajan, että kevät jäällä kannattaa olla naskavit mukana. Ja en tiedä milloin se jää pitää avata. Hiljasta on, että kyllä jos näin paljon on pyykkireikiä, niin ei tälläkään hyvällä. Oho, kävikö nyppy peräti? Eipä selitetäkään. Onko tää mukaan kalaa? Ei tää mukaan kalaa olis, että kun on näin paljon reikiä tehty. Kuvitteinkohan mä mukaan kalaan. Eiköhän se touka. Joo, melkein lähti toukka livohkaan. Mistä tässä paremmin?
takaisin vaan äkkiä reikä. Olisiko se mukaan kauan ollut? Vai kuvitteinkohan omiani? Pääs karkuun. Sieltä tuli ahven. Ahven poikaa tuli. Noin, kovakataanpas ja nytkö minun kalan saanti sitten alkaa. Siellä joku toinenkin nyppäs jo. Tää taas lähtikö toukkoon äsken. Joo, toukku. Mä täällä kävi joku syvä kun kameraa siirteli. Yrittämässä. Mä varmaan uusi syötti. Sieltä tulikin. Ja toinen ahvena. Kookataan siltäkin. Kättelys tajuu kankaalle. Ja otetaan pyykki takaisin. Otetaan. Toivoo, että sieltä nousee kohta jotain uudestaan. Taas nyt. Tässä näkee amatöörikalastuksen parhaimmiten, että kun on uusi videokamera, mitinkä sen rassaamiseen menee aikaa kanssa. Verrattain tähän kalastamiseen. Kyllä on pientä ahventa. Ja taas kävi nyppimässä ja pääs irti. Siellähän olikin. Ahvena minun tietämättäni. Nyt lähti toukkakin sitten. Oho, toi mätii ahvena näköjään. Toikin märit. Sitten menikin toukka. Ja siimatkin on vielä sekaisin. Tämähän olikin oikein amatöörikalastusta. Parhaimmiltein. Meni siima sekaisin jo. Niin kova tuuli käy täällä pätäköllä, että ei pysy siimatkaan enää selvillä vesillä. Tää kelaata näköjään siima pois ja pistää uusi toukka. Kokeillaan, tuleeko vielä neljäs ahve tästä samasta reiästä. Tää ei ollut, kun mä ruveta uuden reijän tekoon suunnitteen, kun meni niin kauan. Se on valmistelussa aikaa. Kyllä se joku on kotona. Entiinkö kävi tärppimässä joku? Entiinkö, onko se vaan tärppimässä joku? Mistä täällä on kääntynyttä?
pois. Sohjo pois. Jotain kalaa täällä sentään on, että kun 3 ahventa on saatu. Mitä? Nyppiikö joku? Yrittää. Kyllä kerran tärppäämässä. Hän toukkoa. No lähti tietenkin. Tai yksi tärppi ja sinne meni toukkakin sitten. Tästähän tuli kalojen ruokintaa kirjaimellisesti. Aha. Mä toukko vielä. Katsotaan, kuka siellä kävi tärppimässä. Sieltä tuli sitten affena. Affena. Tajuu kankaan affenalta ja sit ollaan taas siimat sekaisin. Heti kun nyppii. Kyllä joo. Nythän sitä rupeskin näköjään tulemaan sitten sitä ahvilla. Olis pitänyt viime lauantaina tulla näin, niin mä olisin voittanut sen pyykkikisamme. No parempi se on, että järjestäjä häviää kun voittaa. Ei jää palkinnut itselle. Heti on kalaa kiinni, kun ei kerkeä, kun koukuun laskee vetteen, niin jo tulee pikku kalaa. Tajuu kankaalle ja pyykki takaisin. Ja on vieläkin jotain. Nyt tuli jo särki. Kattokaa vaikka särkikava. Tämähän menikin mielenkiintoiseksi. Ensin ahvenia ja oho, särkihän olikin hiukan kalaa. Särvetty koukkujen kanssa. Halavattu, siellä oli kalaa kiinni kun lähti nostamaan. Niin näköjään kalat karkoivat. Ei vaan nypäätä, niin sieltähän tulikin jotain painavaa mukana, mutta se pääsi takaisin. Rupeaa tuulella olla pikkasen voimaa jo. Ja katohan, se voi ahven kiinni. Tässä kun lähti nyppäämään. Taas pyykissä siimat sotkussa ja koukkustakin on toukka pois. Vieläköhän tuli samalla toukka. Vähän sitä yrittää, jos sieltä jottuskin vielä affenaa tulla sille. Kyllähän sieltä tuli affena sitten.
aika pientä on. Pieni on kyllä koukkukin. Että. Sen voi, oho, lähti perään. Perätappikin irti pyykistä. Tässä on enemmän sattumuksia kuin metsästyspäivinä. Eppäin vahvasti, että täältä enää mitään tulee, mutta yllätyksiä on elämä täynnä. Nyt taas hyljentyy niin, että teemme alkaa uuden reijän kaarauksen. Oho, siellä oli kiinni joku. Montas kallaa tästä nyt tuli? 8 ahventa ja 1 särki. Tämä on jo kohtuu hyvää tulos. Me vaan ruvetaan uusi reikä tehdään tähän johonkin rannan puolelle vielä. Ruvetaan sitten kahtoo seuraavasta reijästä. Sitten kohdataan eri kohta, ettei tuuli vie, niin hetihän sieltä rupesi ahventa tulee. Näköjään. Taas ahvena irti ja katsotaan, ne on näköjään ne kalat vähän vaihto paikkaa vaan. Siimat takas vetteen. Eikö heti tärryttää uusta? Kyllä. Kyllä mä rupesi. Heti onko ahventa tulee. No, minä olen sotkenut jo siimoihin näköjään. Taas kerran. Äkkiä koukut takaisin. Siinä. No. Ahvenelta tajuu kankaalle. Taas sieltä tuli. Pientä on ahve. Tähän olikin hyvä päivä lähteä kalaan, kun mä oon tässä oottanutkin, että tulee semmonen päivä, että pääsis kalaan. Ja nyt kun on lomalla, niin on aikaa tämmöseen. Heti rupee tarvii uudestaan. Taas tulee ahvena. Ei nä, pientä se on, mutta näin se kala on. Annapas minun koukkuni. Hei. Onko jo seuraava mukaan kiinni? Pääsee pyökkiin käsiksi. Ja siellä vaan joku taitaa yrittää. Täällä on vaan, että tulee toukan vaihto seuraavaksi. Näköjään edelleen. Käy. Ei vaan nouse. Oho! Nyt tuli ahven. Vieläkin samalla toukalla me yritämme. Tässä sattuskin. Joku vielä tulla sulle kaveriksi. Nyt piika. Piika. Kyllä siellä vaan on. Affena poika. Ja toinen. Uusi toukka meni heti.
heti näköjään kevapas tämän kaveri suuhun. Kaju pois. Tuli vähän jo keskivertoa, tämän päivän keskivertoa isompi. Rupeekohan affenaa parvi liikkuu siihen malliin, että ne on ne. Isot möröt on vielä tuolla pohjamudissa. Joku kävi nyppäsemässä. Lähti kyllä vanha toukka mukaan. Ei, kyllä siellä käy edelleen. Ja särki piruutui nyt. Mä tunnustenkin, että joku siellä niinku tuntui mutustelevan jotain. Tää reijän viimeinen kalo. Siellä joku taas yrittää tarppia. Se kävi jo vähän enemmän tarppia. Heti kun rupesin miettimään uuden reijän kaaraamista, niin heti rupesi tapahtumaan. Näköjään rupesi heti tapahtumaan. Reijän kaarnaamista. Moi! Missä tämä jäi kiinni? Nyt tuli taas joku affenaparvi näköjään. Tämäkin on hyvä pyykkäreissu, kun ei ole tarvinnut kuin kaksi reikää kaartaa ja kallaa tulee, kun jaksaa vähän oltava. Jee! Onks tää jo kiiski, kun tää on niin pieni? Ei, kyllä se vaan ahve on. Vaan koko ajan pienenee tää kala. Tutulle soittaa, että ottaako se vielä johonkin ahvenkukkoon kaloja. Tästä lähtee. Jäähän toukkapurkkikaan ei pysy taskussa. Pientä on ahve.
kuten Huukokin sanois videopeveissä, syöpä kala tänään hyvin. Se istui siinä yhdessä pevissä kalan suussa, kun osui se tielle. Ei pääs karkuun. Se joo, pyristeviin vähän enemmän. Heti taas kun rupesin miettimään, että reikää kaarata, niin rupee sitten ahvenia tulee. Vieläkö sillä kalaa sais tuolla tulkoon? Sitten vasta vaihtais vai? Muutenkin se kalan tuo vähän. Oho! Nythän tuli jo ihan ahve. Vähän on varmaan jo saaramma kala. Tällä ei tuo mun leupapin näyttö tai ja onnistu. Täytyy ottaa tuo ei, ne ruppee olleen jo affeenella kokka vähän enemmän. Vähän ruppee kasvaa tää kalan koko pikkuhiljaa. Mutta nyt vaihdetaan kyllä tuo toukka tuohon pilkkiin ja sitten puotetaan se takaisin tonne. Venäsin jo sanoo, että pitää vaihtaa reikää taas, että kalan tulo väheni, mutta sehän vaan näköjään isoinen. En mä mihinkään tästä. Eikös ne hyvät kalastajatkin kalakisoissa melkein ota kaikki yhdestä reiästä kerralla. Kyllä tää hiljenee niin tää. Oho, niin penki olitte jo raivo. Hiljenee tää kalan saanti nyt kyllä niin pahasti, että kyllä tässä täytyy uusi reikä tehdä. Johonkin. Taas kävi näin, että kun heti kun mietit reijan kaaraamista, niin sitten on jo ahven koukussa. Ahti, anna ahvenia. Kun olet nyt näin suopealla tuulella. Kyllähän näköjään sitä rupeskin tulee. Selän taakse. Äskeiseltä reijältä tuli 8 ahventa ja särki, niin nyt tuli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, YTO, KATO, KOTO, NETO, 15, 16 ahventa ja 2 särkiä tuli tästä reijältä. Tehäs 6 reikää, kokeillaan vielä mitä tulee.
tähän tulikin kaikki levät vastaan. No siitä kaarrasta. No niin. Yritetään seuraavasta reiästä. Tuleeko vaan kuraat vastaan, että saa nähdä mitä sieltä nousee. Että mulla on nyt tossa uusi reikä. Tossa on ensimmäinen reikä. Tässä on tää toinen reikä. Että mä oon tämmöstä pientä kohtaa kyllä nyt pyörittänyt aika hyvin. Aika hyvin tässä. Sitten ruvetaan taas kokkeilemaan. Mitä tässä tapahtuu. Jos otetaan ja lähdetään käymään tuolla rataa varressa vielä kokkeilla ja sitten lopetetaan kalastus. Että onhan tota nyt tossa jo tullutkin ihan kiitettävästi tänään. Kerätään kalat pussiin ja mennään tonne toiseen paikkaan. Joskus puhuu, että tässä on meni raivo taas. Ratapenkan tykönä olisi isompaa kallaakin olemassa, että me tuolta tultiin ja tähän ratapenkan varteen ja ruvetaan kokkeen, että tuleeko tästä mitään. Muistaakseni mä en ole itse tästä henkilökohtaisesti kyllä saanut mitään, että tää jää nyt muutaman reijän koetukseen. Vaikka ollaan lomaa, niin lomaakin on omat kiireet, sitten on lähettävä seuraaviin hommiin. Mutta ruvetaan nyt kalaan tässä vaiheessa. Tähän tämmönen muutama reijä koeponnistus, mutta rupeaa olla kello 12, että se kalan syönti muuttui tuolla keskelläkin jo. Että se niin sanotusti paras ruokailuaikahan meni jo. No, sohjokauha, menepä sinne. Taas pivetkiin uusi toukka ja kokkeillaan vielä. Kohta pitäisi mennä junaakin ohi, että silloinhan se syönti pitäisi alkaa uudestaan. Että se on muutamissa paikoissa keuruva, että kun kulkee junarataa vierestä, niin se kalan syönti on oikeastaan kuin juna-aikataulu. Että no, edelleen pelottaa, kun noita railoja tulee koko ajan, että milloin pettää jääalat. Niin, kalojen syöntiaika on melkein kuin juna-aikataulu. Onkohan niillä tuolla jääalla niin tuo VR-aikataulu viista. Ainakin tässä vettä oli heti enemmän, kun tuolla oli pari hassua metriin, niin olisikohan tässä nyt 5. 5 metriä sitten vettä on näillä paikalla. Kohtahan se selviää, että tuleeko täältä mitään. Kato, rupesko nyppimään mukaan jo? Heti kun pyykin puotti. Mitä ihmettä? Kuvitteenko mä? Ei. Kyllä siellä joku pieni yrittää, mutta se jääny nyttenkin. Oho! Oho! Tulee! No ikänä näin iso on saanut pyykiä. Siinä on varmaan 1,5 kiloa pannua ahve. Nyt kiitoksia Keuruun kavereille. Nyt on kalaa kyllä. Missäs mun puukko on? Mä saan sieltä tajuun kankaalle tältä kalalta.
heti sotkeen tuu kaikki puukon puottaa. Nyt on ahvenella kokko. Huh, heija. En mä nyt ihan tämmöstä ottanut. Tää ensimmäisenä tulee tommonen mörkö. Tää on vaan, että me rassataan uusi toukka ja sitten vasta lasketaan tuo pyykki, mutta... Pyykki, mutta... Hyvä on ahvenellaan kokkoon jo. Hyvä olis meidän omassakin viime viikon lopun kisassa kyllä jo suurimman kalan palkinnon voittanut. En muista milloin olisin tommosen mörön saanut ylös. Pyykkireissulla. Meniköhän siimat nyt mitenkä solomaan. No, pyykin takana solomussa. Katsotaan tuleeko toinen. Kuulua. Heti rupes nyppimään. Ei pääs karkkoon. Tää on vähän pienempi. Heti tärppää, heti tärppää. Kokeillaan vielä vähän aikaa. Mä toisen ahvenen tästä jo äsken sai. Ja tässä yksi kylän mies kertoo, että tästä isoja ahvenia on saatukin nyt viime aikoina. Juuri näiltä paikkeilta. Että eiköhän niitä ole enemmänkin. Että nyt kun tässä tuli kyllä niin pitkä tauko, että voi olla, että... Ja heti tulee taas. Tääpäs olikin hyvä kalapaikka. Nyt on kuule ahven niin sekaisin ja itekin on jo tuossa siimassa, että saa ihteeni enää irti. Sehän tietää ainakin, että mitä on iltapalaksi tiedossa. Koska lasketaan nyt ihan heti takaisin. Tommosta mörköä sieltä tulee. Se tulee harvoin kyllä ahventa syötyä, mutta tänään taitaa olla pannukala päivä tiedossa. Muutama peruna ja pannuahvenet. Katsotaan tuleeko sillä vajaalla toukalla vielä mitään. Pitääkö vaihtaa toukka? Nää on jo ahvenen kokkuu nyt. Tuntuu siltä, että taitaa olla toukan vaihto edessä. Toukan vaihto. Joo, pienen pieni. Kirkas ahve. Ihmettelee siinä kalaa kanssa.
Jaaha. Kattokaas! Niin onneton! Ahve, että parempi on, että sinun päästetään kyllä takaa. Siinä on jo ahvenavaa kokkoa, että minun reijässä toinen pilkkiä jo kavassa ja rukkasen kokoinen ahven tuli, että kyväpähän siinä ruppee ole kavalla jo kokkoa, että pieneen morriin otti kiinni ja ensimmäinen vei jo äsken siimat poikki kalastajalta ja minun vermeeseen ei ottanut enää pystypyykkiä äsken kiinni ollenkaan, mutta siinä on ainakin nähnyt, että isoakin kalaa tässä on. Tähän onkin hyvä päivä lopettaa sitten kalassa olla. Tuleeko toinen? Ei niin iso. On se kohtuullinen. Paikkukalaa tulee sitten. Ja semmonen mörkö. Noniin, nyt on kalareissu saatu heitettyä kunnialla loppuun ja 30 nytten tuli ahventa tällä reissulla. Muutama särki, sitten tuo yksi isompi ahve heti, että kun pilkin puotti alas, niin kyllähän se sieltä nousi. Että ihan tuurissaan, että tommonen iso kala tulee ja sanoo vielä heti, että minä en ole tästä ratavarresta kallaa ennen saanut, niin tuommoinen kala sieltä tulee. Mutta tää oli tämmönen patuharrasteiden kalastusvideo. Viimeinen varmaan tähän talvikauteen nyt, mitä kerkee tehdä ja yritetään ruveta katiskan pittoa, jos jäät ei tänä vuonna pakkautus omaan rantaan ja sitten ruvetaan tuohon kesäkalastuskauteen paneutuu enemmän. Ei muuta kuin morjes!